Sillä me olemme Jumalan työtovereita. Te olette Jumalan viljelysmaa, olette Jumalan rakennus. Ja oui, 1 Corinthiens 3:9. Dieu dit, la Bible nous dit, vous êtes les champs de Dieu. Raamattu sanoo, että te olette Jumalan viljelysmaa. Pourquoi est-ce que vous êtes les champs de Dieu? Parce que l'Esprit de Dieu habite en vous. Te olette Jumalan viljelysmaa sen takia, että Pyhä Henki asuu teissä. Dieu, à travers Paul, dans Corinthiens, il nous donne un exemple que nous sommes les champs de Dieu. Tässä korintolaiskirjeessä Paavali kertoo meille siitä, että me ollaan Jumalan pelto, viljelysmaa. Et si nous sommes les champs de Dieu, c'est-à-dire dans les champs, il y a un travail. Ja jos me ollaan tämmöinen Jumalan viljelysmaa, niin se tarkoittaa sitä, että siinä viljelysmaassa niin on työtä tehtävänä. Et qui sont les ouvriers? Ja ketkä on ne työntekijät? C'est nous. Me ollaan niitä. Et en même temps, nous sommes les champs de Dieu. Ja samanaikaisesti me ollaan myöskin se pelto. Et dans les champs, il y a des arbres. Ja siellä pellolla kasvaa puita, Et des arbres qui produisent des fruits. jotka tuottaa hedelmää. Et des fruits qui servent au monde, qui servent aux gens de manger. Ja sellaista hedelmää, joka on tarkoitettu ihmisille syötäväksi. Pour notre santé, bien sûr. Tietenkin meidän omaksi terveydeksemme. Et si nous retournons dans Genèse chapitre 2, Ja jos palaamme sinne Raamatun alkuun, ensimmäisen Mooseksen kirjan lukuun 2, versets 8 à 9, jakeisiin 8 ja 9. Ja Herra Jumala istutti paratiisin Edeniin itä ja asetti sinne ihmisen, jonka hän oli tehnyt. Ja Herra Jumala kasvatti maasta kaikkinaisia puita, ihania nähdä ja hyviä syödä. Ja elämän puu keskelle paratiisia, niin myös hyvän ja pahan tiedon puu. Dieu planta un jardin d'Éden à l'est. Un jardin à l'est d'Éden. Jumala teki sinne sen Edenin puutarhan niin itään. Et dans les jardins, il planta les arbres. Ja sinne hän istutti puita. L'arbre qui était beau à voir. Puita, jotka oli tosi kauniita katsella. Quand vous voyez cet arbre, c'est vraiment beau à voir. Ja kun me katsotaan näitä hedelmäpuita, niin ne on tosi kauniita. Il a aussi planté l'arbre qui est agréable à manger. Ja myöskin hän istutti sellaisia puita, joiden hedelmä on ihana syödä. L'arbre qui donne de bons fruits. Hedelmäpuita, jotka antaa niin kuin hyviä hedelmiä. Et Dieu a planté aussi l'arbre de vie. Ja Jumala myöskin istutti sinne elämänpuun. Si vous mangez de cet arbre, vous avez la vie. Ja jos te syötte siitä elämänpuusta, niin teillä on elämä. Et dans le jardin, il y avait aussi l'arbre de connaissance du bien et du mal. Ja siellä puutarhassa oli myös hyvän ja pahan tiedon puu. Donc, dans le jardin d'Éden, il y avait 4 arbres. Ja niitä siellä oli 4 puuta. L'arbre qui est agréable, qui est beau, qui est agréable à voir. Siellä 4 semmoisia, mitä oli ihana katsella. L'arbre qui est bon à manger. Hyviä syödä. L'arbre de vie. Elämänpuu. Il y avait aussi l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Ja hyvän ja pahan tiedon puu. Dieu n'avait pas mis l'arbre de la connaissance du bien et du mal dans les jardins d'Éden pour mettre l'homme à l'épreuve. Jumala ei laittanut sitä hyvän ja pahan tiedon puuta sinne paratiisiin sen takia, että hän laittaisi ihmisen koetukselle. Puisque Dieu c'est notre Père. Jumala on meidän isä. Aucun parent ne peut pas enfanter un enfant et aussi mettre cet enfant dans l'épreuve. Ei kukaan isä
jonka perheeseen syntyy lapsi, niin laita sinä lasta koetukselle. Et donc le parent ne peut pas mettre l'enfant dans l'épreuve. Että ei hän voi tehdä niin. Mais les parents protègent l'enfant. Mutta vanhemmat, ne suojelee lasta. Le parent lui donne une bonne voie à suivre. Ja isä antaa lapselle sen hyvän tien, mitä on hyvä kulkea ja seurata. Le parent lui donne à l'enfant une bonne conduite à suivre, à faire. Et vanhemmat osoittavat lapselle, miten on hyvä elää. Nous allons lire dans Genèse 2, Me luetaan täältä luvusta 2, versets 15 à 17. Jakeet 15, 16 ja 17. Ja Herra Jumala otti ihmisen ja pani hänet Edenin paratiisiin viljelemään ja varjelemaan sitä. Ja Herra Jumala käski ihmistä sanoen, syö vapaasti kaikista muista paratiisin puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö. Sillä sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, pitää sinun kuolemalla kuoleman. Quand Dieu a planté ces arbres dans le jardin d'Éden, kun Jumala istutti nämä puut sinne Edenin puutarhaan, il y a eu l'alliance d'Éden. Oli kyseessä Edenin liitto. Et cette alliance, c'est la loi que Dieu a donnée à l'homme. Ja siinä oli kysymys siitä laista, minkä Jumala antoi ihmiselle. Dieu a dit à l'homme, de tous les arbres tu pourras manger. Jumala sanoi, että kaikista näistä puista, mitä täällä on, niin sinä voit syödä. Mais tu ne pourras pas manger à l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Mutta siitä hyvän ja pahan tiedon puusta sinun ei pidä syödä. Puisque les jours où tu en mangeras, tu mourras. Koska sinä päivänä, joka siitä syöt, niin sinä kuolet. Ça, c'est l'amour de Dieu qu'il a donné, qu'il a montré à l'homme. Tässä Jumala näytti ihmiselle rakkauttansa. Il n'a pas créé seulement, il n'a pas formé et le mettre dans le jardin sans toutefois le prévenir. Että hän oli niin kuin tämän kaiken suunnitellut ja valmistanut. Puisque Dieu l'a prévenu, il savait que Satan est là, à tout prix Satan viendra les tenter. Jumala tiesi, että saatana tulisi heitä kiusaamaan. Qu'est-ce que cela peut nous enseigner aujourd'hui? Mitä tämä voi meille tänään opettaa? Qu'est-ce que c'est jardin d'Éden aujourd'hui? Mikä on tämä Edenin puutarha tänään? Ces jardins d'Éden aujourd'hui spirituellement, c'est toi. Hengellisesti tämä Edenin puutarha, se olet sinä. Donc c'est-à-dire c'est l'homme. Ihminen. Et l'homme doit faire le tout pour garder l'alliance de Dieu. Ja ihmisen pitäisi tehdä kaikki, että pitää tämän Jumalan kanssa tehdyn liiton. Puisque Dieu a dit tu pourras manger de tous les arbres, mais tu dois t'abstenir à manger de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Koska Jumala on sanonut, että sä voit vapaasti syödä kaikista puista, mutta siitä hyvän ja pahan tiedon puusta sun ei pidä syödä. Quel est cet arbre de la connaissance du bien et du mal? Mikäs tämä hyvän ja pahan tiedon puu oikein on? Si nous lisons la Bible, Jos luemme Raamattua, Paul nous dit ceci. Paavali sanoo meille näin. Dieu ne peut tenter personne, Jumala ei kiusaa ketään, mais chacun est tenté par sa propre convoitise. vaan jokaista kiusaa hänen oma himonsa. Et si cette convoitise grandit, Ja kun se himo tulee suureksi, ça produit les péchés. se synnyttää synnin. Et les péchés aussi grandit Ja synti kasvaa et ça produit la mort. ja se tuottaa kuoleman. Donc, avant d'accuser l'extérieur, il faut d'abord savoir que l'arbre de la connaissance du bien et du mal est tout près de tout un chacun. Ennen kuin me syytetään sitä, mikä on ulkopuolella, meidän pitää muistaa, että se hyvän ja pahan tiedon puu on meissä itsessämme. Puisque c'est Paul qui dit chacun est tenté par sa propre convoitise. Koska Paavali sanoi, että jokaista kiusaa hänen oma himonsa.
Nous, l'homme, c'est les jardins d'Éden. Minä ihminen tai sinä, niin me ollaan se Edenin puutarha. C'est pourquoi Paul a dit, vous êtes les champs de Dieu parce que l'Esprit de Dieu habite en vous. Koska Paavali sanoi, että te olette Jumalan viljelysmaa, koska Jumalan henki asuu teissä. Et si l'homme, c'est les jardins, c'est les champs de Dieu, Jos ihminen on Jumalan pelto tai viljelysmaa, mais notre famille aussi, la famille, aussi, doit être les jardins d'Éden. myöskin silloin meidän perhe ja nämä kaikki meidän läheiset ihmiset, niin niidenkin pitää olla osa sitä Jumalan puutarhaa. Et si la famille aussi, c'est les jardins d'Éden, Ja jos tämä meidän perhe myöskin on osa tätä Jumalan viljelysmaata, tätä puutarhaa, c'est-à-dire la communauté aussi, l'église, c'est les jardins d'Éden. myöskin silloin meidän seurakunnan tulisi olla osa tätä Jumalan puutarhaa. Et si l'église, c'est les jardins d'Éden, Ja jos seurakunta on osa tätä Jumalan puutarhaa, tätä viljelysmaata, mais le monde aussi, c'est les jardins d'Éden. myöskin tämän maailman meidän ympärillä pitäisi olla osa sitä. Puisque l'objectif de Dieu de mettre l'homme dans les jardins d'Éden, il lui a donné un travail de cultiver et de garder ces jardins. Koska kun Jumala asetti ihmisen sinne paratiisiin, hän antoi ihmiselle työ tai tehtäväksi viljellä ja varjella sitä maata. Personne, personnellement, ou chacun ne peut jamais se faire du mal. Donc l'homme ne peut pas se faire du mal de lui-même. Ihminen ei voi tehdä itselleen pahaa. Il doit se garder Tai ei pitäisi tehdä, vaan sen pitäisi pitää niinku huolta itsestänsä. et il doit aussi se cultiver Ja varjella sitä. pour son bonheur. Varjella sitä omaa peltoansa omaksi onneksensa. Donc les jardins d'Éden, c'est la volonté de Dieu. Ja tässä on niinku kysymys Jumalan tahdosta. Le jardin d'Éden, c'est la volonté de Dieu. Jumalan tahdosta siinä puutarhassa. Les jardins d'Éden, c'est la vie du délice, le bonheur. Jumalan suunnitelma on, että siellä eletään onnellisina. Donc c'est-à-dire Éden, c'est la vie dans la joie. Se on se Edenin puutarha on sellainen onnellinen ja iloinen paikka. Éden, c'est la vie dans la paix. Siellä on rauha. Voilà pourquoi Dieu a dit à l'homme, il lui a mis dans le jardin d'Éden et lui dit, tu dois garder ces jardins et tu dois cultiver. Sen takia Jumala, kun asetti ihmisen siihen paratiisiin, hän sanoi, että sinun pitää varjella tätä ja sinun pitää viljellä sitä. Et pour bien cultiver ces jardins et pour bien garder ces jardins, abstiens-toi à manger de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Ja jotta voisit hyvin varjella sitä omaa peltoasi, sinun pitää varoa sitä pahaa ja pysyä siinä erossa. Tu dois te limiter à manger à l'arbre qui est agréable à voir, l'arbre à manger et l'arbre de vie. Sä voit syödä niistä kaikista muista puista. Niistä, jotka on hyviä ja ihanan näköisiä ja elämänpuusta. Nous, en tant que des chrétiens, Niin kuin me kristittyinä. nous, en tant que les champs de Dieu, Jumalan peltona. en nous, il doit y avoir les trois arbres. Anu. Oui, dans nous, dans l'homme, il doit y avoir trois arbres. Jokaisessa meissä pitää olla nämä 3 puuta. L'arbre agréable à voir, Semmoinen puu, mitä on ihana katsella. l'arbre qui est bon à manger Semmoinen, jota on hyvä syödä. et l'arbre de vie. Ja elämänpuu. L'arbre agréable à voir comment? Comment est-ce on peut produire l'arbre qui est agréable à voir? Miten me voidaan tuottaa tällaisia puita ja näitä hedelmiä? Et comment est-ce qu'on peut produire l'arbre qui est bon à manger? Miten me voidaan tuottaa tällaisia hedelmiä, joita on hyvä syödä? Et comment est-ce qu'on peut produire l'arbre de vie? Ja elämän puun hedelmiä. Nous sommes arbres agréables à voir à tout moment, quand les gens ont besoin de conseils.
ils viennent à toi pour que tu puisses leur donner des conseils et des bons conseils. Me voidaan olla niin kuin sellaisia puita, jotka on ihanan näköisiä. Niin kuin, että ihmiset näkee meidät, kun ne tarvii neuvoja tai niillä on huolia, niin ne voi tuoda meidän luokse ja kysyä meiltä. Est-ce que tu donnes des bons conseils aux gens? Annatko sä ihmisille hyviä neuvoja? En vrai chrétien? Niin kuin todellisena kristittynä. Ou bien tu donnes des mauvais conseils aux gens? Vai annatko sä ihmisille huonoja neuvoja? Nous sommes appelés à aider les gens par des conseils. Meitä on kutsuttu siihen, että me voidaan antaa ihmisille hyviä neuvoja. Pas seulement par des conseils, mais aussi par des enseignements qui doivent aider ces gens-là à leur éducation. Ei pelkästään niin, että me neuvotaan niitä, vaan myöskin, että meidän opetus on sellaista, joka auttaa niitä elämässä. Ça, c'est l'arbre qui est agréable à voir. Tällainen puu me voidaan olla sellainen, joka on ihana katsella. Et si nous donnons de bonnes éducations, Ja jos me annetaan hyvää opetusta et si nous donnons de bons conseils, ja hyviä neuvoja, à ce moment-là, nous produisons l'arbre qui est agréable à voir. niin silloin me tuotetaan tällaisia hedelmiä, tämmöistä puuta, jota on ihana katsella. Et mêmement, ça doit quitter de l'homme dans la famille et aussi dans le monde entier. Ça doit commencer dans l'homme, ça descend dans la famille et aussi dans le monde entier. Ja tämä kaikki lähtee siitä meidän sydämestä, meidän elämästä ja sitä kautta se vaikuttaa meidän perheeseen, meidän seurakuntaan ja siihen yhteisöön, missä me asumme. Puisque le souci de Dieu, c'est sauver le monde. Koska Jumalalla on suuri huoli ja halu pelastaa koko maailma. Dieu n'est pas content quand le monde n'est pas sauvé. Jumala ei ole tyytyväinen, kun maailman ihmiset eivät ole pelastuneita. Mais qui doit aider Dieu à faire ce travail? Mutta kuka voi auttaa Jumalaa tekemään tämän tehtävän? C'est toi. Sinä olet se. C'est moi. Minä olet. C'est nous. Me voimme tehdä sen. Et Dieu sera content de ce travail-là quand on le fait. Ja kun me tehdään se työ ja tehtävä, niin Jumala on siitä niin kuin tyytyväinen. De même que Dieu a parlé dans les jardins d'Éden à l'homme de dire de s'abstenir de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, de la même manière que nous aussi, nous devons dire aux gens, nous devons proclamer l'évangile de Jésus aux gens, de s'abstenir de cet arbre de la connaissance du bien et du mal. Ihan samalla tavalla kuin Jumala siellä paratiisissa sanoi niille ihmisille, että älkää syökö tästä hyvän ja pahan tiedon puusta, niin samalla tavalla meidänkin pitäisi tässä, missä me elämme, niin varoittaa ihmisiä siitä, että älkää syökö tästä hyvän ja pahan tiedon puusta. Est-ce que nous sommes l'arbre qui est bon à manger? No, ollaanko me sitten semmoinen puu, jossa on hyviä hedelmiä? Si quelqu'un s'approche de toi, un païen qui s'approche vers toi, est-ce qu'il va trouver réellement les fruits de l'arbre qui est bon à manger? Kun uskomattomat ihmiset tulee sun luokse, niin löytääkö he sinusta sellaisia hedelmiä, jotka on hyvän makuisia? L'arbre qui est bon à manger, qui produit des fruits bons à manger, semmoinen puu, joka tuottaa hyvää hedelmää, ce sont nos actes. Niin se on sellainen, että siinä on kysymys niistä meidän teoista. Nos actes que nous posons. Niistä teoista, mitä me tehdään. Est-ce que j'ai des bons actes que les gens apprécient et que Dieu aussi apprécie? Onko minulla tai minun elämässäni näkyykö siitä sellaiset hyvät teot, joita ihmiset arvostavat ja joista Jumala tykkää? Si je ne pose pas des actes, des bons actes conformément à la parole de Dieu, jos ei mun elämässä ole hyviä tekoja, je ne suis pas l'arbre qui est bon à manger. Niin silloin mä en ole sellainen puu, jossa on hyvänmakuiset hedelmät. Mais je dois vérifier mes actes. Että sen takia meidän täytyy valvoa meidän tekojamme. Je dois contrôler chaque fois mes actes.
Joka ikinen kerta meidän pitää valvoa sitä, mitä me teemme. Puisque quand nous nous approchons à écouter la parole de Dieu, Kun me tullaan kuulemaan Jumalan sanaa, c'est pour que cette parole de Dieu transforme notre vie. niin sen syynä on se, että tämä Jumalan sana muuttaisi meidän elämäämme. Si j'étais dans les péchés, je quitte les péchés et je fais le bien qui est la volonté de Dieu. Jos on elänyt synnissä, niin Jumalan sana vaikuttaa sitä, että me hylkään sen synnin ja elän Jumalan yhteydessä. Et cela se manifeste par nos actes. Ja Et cela se manifeste par les actes. Ja tämä niin kuin näkyy meidän teoissamme. Avoir des bons actes conformément à la parole de Dieu. Se näkyy siinä, kun meidän elämässä on sellaisia tekoja, jotka on Jumalan sanan mukaisia. Il y a des fois que quelqu'un peut poser un acte, il croit que cet acte qu'il pose, c'est un bon acte vis-à-vis de lui. Joku voi ajatella, että hän tekee hyviä tekoja. Mais vis-à-vis de Dieu, ce n'est pas un bon acte. Mutta Jumalan mielestä se ei olekaan hyvä teko. C'est pourquoi notre référence chaque jour doit être cette alliance d'Éden. Niin meidän kaikkien tekojen tulisi pohjautua siihen Edenin liittoon, siihen paratiisissa tehtyyn liittoon. Qu'est-ce que Dieu veut à ce que je puisse me conduire et qu'est-ce que Dieu interdit dans ma vie? Et miten Jumala haluaa minua johtaa, mitä hän niin kuin ohjaa minua tekemään ja mitkä on asioita, mitkä hän on kieltänyt. Il y a des fois que quelqu'un peut se dire il s'aime soi-même. Joku voi sanoa, että mä rakastan itseäni. Mais par contre, il ne s'aime pas. Mutta ei hän oikeasti rakasta. Et peut-être ses actes le détruisent. Kuitenkin ehkä hänen niin kuin, tekonsa tuhoavat hänen omaa elämänsä. Sa façon de se comporter, il se détruit lui-même. Että se, miten hän elää, niin se tuhoaa hänen omaa elämänsä. Il y a plusieurs façons qu'on se détruit. Me voidaan tuhota meidän elämää monella tavalla. Je peux donner un petit exemple. Esimerkiksi. Celui qui prend de la drogue. Esimerkiksi joka käyttää huumausaineita. Lui, il se dit, il s'aime, puisqu'il prend de la drogue, ça lui aide dans sa vie. Hän sanoo, että mä rakastan itseäni ja että mulla menee niin kuin hyvin, kun mä käytän näitä huumeita. Mais par contre, il se détruit lui-même et il est en train de se haïr lui-même. Mutta tosiasiassa hän on tuhoamassa omaa elämänsä ja hän on kulkemassa kohti sitä, että hän vihaa omaa elämänsä. Pourquoi? Puisque les fruits qu'il prend, ce ne sont pas des fruits bons à manger. Koska hänen elämänsä ei tuota hyvää hedelmää. Donc les fruits, ce sont des actes que nous posons. Ja nämä hedelmät on just niitä tekoja, mitä me tehdään. Est-ce que les actes que je pose vis-à-vis de moi-même, ça me donne la vie? Est-ce que ces actes-là me construisent ou ces actes ne me construisent pas? Onko mun teot sellaisia, että ne vaikuttaa siihen, että mä niinku rakastan itseäni ja että mä niinku rakennan omaa elämääni? Même dans nos maisons, dans nos familles. Esimerkiksi sun kotona. Vis-à-vis de nos femmes, vis-à-vis de nos enfants, vis-à-vis de nos maris. Se, miten sä kohtelet sun vaimoa, tai sun miestä, tai sun lapsia. Est-ce que nous sommes des arbres et des fruits qui sont bons à manger vis-à-vis de notre propre famille? Oletko sä tällainen hyvää hedelmää tuottava puu omassa perheessäsi? Donc nous devons chercher à être des arbres bons à manger. Meidän on hyvä pyrkiä siihen, että me ollaan hyvää hedelmää tuottava puu. Dieu a planté aussi l'arbre de la vie. Jumala on myöskin istuttanut elämän puun. Puisque cette vie, c'est une vie éternelle. On kysymys iankaikkisesta elämästä. Dieu ne voulait pas que l'homme puisse rencontrer la mort. Jumala ei halunnut, että ihminen kuolisi. Et on ne peut pas mélanger l'arbre de vie et l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Ei saa sotkea niinku elämän puuta ja hyvän ja pahan tiedon puuta keskenään. La Bible n'a pas dit l'arbre du mal, mais la Bible a dit l'arbre de la connaissance du bien et du mal.
Raamattu ei sanonut, että se oli paha puu, vaan sanotaan, että se oli hyvän ja pahan tiedon puu. Et la Bible n'a pas dit l'arbre de la mort. Eikä myöskään Raamattu sano, että siellä oli kuoleman puu. Mais la Bible a dit l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Vaan Raamattu sanoi, että siellä kasvoi hyvän ja pahan tiedon puu. Ça, c'est notre catalogue. Tämä Catalogue, notre... Donc, c'est la loi. Dieu a mis la loi, Dieu a mis la conscience dans tout un chacun. niin. Se on niin kuin Jumala, tässä on kysymys siitä Jumalan laista ja Jumala on laittanut tämän asian meidän kaikkien omaan tuntoon. Si Dieu a donné la conscience, les différentes consciences à nous, ou différents désirs à nous, c'est puisque Dieu nous aime. Jumala on antanut meille oman tunnon ja antanut meille sellaisia haluja, hyviä haluja, sen takia, että Jumala rakastaa meitä. Mais si nous utilisons mal notre conscience, Mutta jos me käytetään meidän omaa tuntoa väärin, et là ça devient l'arbre de la connaissance du bien et du mal. niin silloin siitä tulee tämä hyvän ja pahan tiedon puu. Donc la conscience de l'homme, c'est l'arbre de la connaissance du bien et du mal quand l'homme utilise mal. L'arbre de la connaissance du bien et du mal, Eli se hyvä ja pahan tiedon puu, c'est la conscience de l'homme se on niin ihmisen omatunto. quand l'homme utilise cette conscience dans le mal. Silloin kun ihminen käyttää sitä omaa tuntoa niin kuin pahaa. Je vais donner un exemple. Esimerkiksi. Aujourd'hui, tout le monde va manger dans sa maison. Esimerkiksi tänään me kaikki mennään kotiin syömään. Mais tout le monde, nous n'allons pas manger un même repas. Mutta ei me kaikki syödä samaa ruokaa. Les autres vont manger les quoi? Les pommes de terre. Toiset syö perunoita. Les autres les riz. Toiset riisiä. Les autres le poisson. Toiset kalaa. Ça, c'est la conscience que Dieu a mis dans tout un chacun de nous. Cela dépend de la conscience de tout un chacun de nous. De la conscience. Oui. Donc, c'est les désirs Niin. de l'homme. Joo, että siinä on vähän, että meillä on tällaisia erilaisia mieltymyksiä ja haluja. Donc, chacun a un désir. Jokainen meistä haluaa jotakin. Mais que ce désir ne soit pas un désir du mal. Mutta on tärkeää, että se mitä me halutaan, niin että me ei haluta pahaa. Si le désir devient le désir du mal, Jos me halutaan pahaa, donc c'est-à-dire tu as l'arbre de la connaissance du bien et du mal en toi. sitten se on kysymys tästä hyvän ja pahan tiedon puun kasvamisesta. C'est pourquoi Paul a dit que personne ne dit pas que Dieu les tente. Et sen takia Paavali sanoi, että kukaan ei saa sanoa sitä, että Jumala minua kiusaa. Chacun est tenté par sa propre convoitise. Jokainen sitä kiusaa hänen oma himonsa. Pourquoi? Puisque chacun a un désir. Koska jokaisella on omia haluja. Maintenant, pour mieux se comporter, se conformer avec la volonté de Dieu par rapport à notre désir, Mutta on tärkeää, että me niin kuin toimitaan sillä Jumalan tahdon mukaisesti. nous avons une référence. Meillä on Une référence. Nous avons notre miroir. no, meillä jokaisella on peili. Et notre miroir, c'est l'alliance dans l'Éden. Ja se peili on tämä Edenin liitto. Et cette alliance dans l'Éden, c'est la loi. Ja siinä on kysymys Jumalan laista. Cette loi, c'est la loi de Dieu. Ja se on Jumalan laki, Et cette loi de Dieu, c'est ça la volonté de Dieu. joka on Jumalan tahto. Ce que Dieu veut, à ce qu'on se comporte, et ce que Dieu ne veut pas, à ce qu'on se comporte. Siinä on kysymys siitä, miten Jumala haluaa meidän toimivan ja elävän, ja mitä hän ei halua meidän tekevän. C'est pourquoi nous devons faire de notre vie le jardin d'Éden. Ja just sen takia meidän on tärkeää, että meidän elämästä tulee niin kuin Edenin puutarha. Et nous devons faire aussi de nos familles le jardin d'Éden. Ja että meidän perheestäkin tulee Edenin puutarha. Ainsi que ça va s'agrandir dans le monde entier, et le monde entier sera le jardin d'Éden. Ja niin sitten on Jumalan tahto, että se leviää meidän paikkakunnalla ja
koko maailmaan. C'était ça l'idéal de Dieu de mettre l'homme dans les jardins. Tämän takia Jumala laittoi ihmisen sinne paratiisiin. Pour que le bonheur soit partout dans le monde entier. Että koko maailmassa olisi onnea, Mais Satan n'aime pas ça. mutta paholainen ei tykkää sitä. C'est pourquoi il était venu pour les tenter. Sen takia se tuli sinne kiusaamaan ihmisiä. Mais même aujourd'hui, Satan est tout près de nous. Tänäkin päivänä paholainen on tosi lähellä meitä. Il nous suit partout où nous allons. Se seuraa meitä, minne vaan me menemme. Puisqu'il ne veut pas que les hommes soient sauvés. Koska se ei halua, että ihmiset pelastuisivat. Il ne veut pas que ce monde soit un monde de paix. Se ei halua, että maailmassa olisi rauha. Il ne veut pas que ce monde soit un monde d'amour. Se ei halua, että maailma olisi rakkauden maailma. Il ne veut pas que ce monde soit un monde de justice. Eikä, että tämä olisi oikeuden maailma. Il ne veut pas que ce monde soit rempli de la joie partout. Eikä, että tämä maailma olisi täynnä iloa. Maintenant, qui vont combattre Satan? Mutta kuka voi taistella paholaista vastaan? Nous les chrétiens. Me voidaan. C'est pourquoi, si tu ne marches pas, si Satan ne te suit pas, c'est-à-dire tu es avec lui. Että jos paholainen ei sua seuraa, niin se osoittaa sille, että sä olet Jeesuksen kanssa. Mais si tu le quittes, il doit te poursuivre. Mutta jos sä lähdet pois niin kuin Jeesuksen seurasta, niin paholainen kyllä sua seuraa. Ton devoir est de le surmonter. Ja hänen, niin kuin, tai seuraa sua sun, missä kuljet. Tu dois fournir les efforts pour les dominer. Ja se on tärkeää, että sä vastustat paholaista. Puisqu'il nous poursuit partout où nous sommes. Koska se seuraa meitä. Mais même avec l'homme que Dieu a mis dans les jardins, Satan est venu le suivre dans les jardins. Niin kuin se ihminen, jonka Jumala asetti sinne paratiisiin, niin paholainen tuli sitäkin seuraamaan. Donc, nous sommes des arbres de vie quand on vivifie les autres. Ja, Quand on donne la vie aux autres. joo, ja meissä on niin kuin elämän puu, kun me annetaan elämää muille. Et cette vie qu'on donne aux autres, c'est l'évangile, c'est la parole de Dieu. Ja se elämä, mitä me annetaan muille, niin se on evankeliumi. Se on Jumalan sana. Et cette parole de Dieu, c'est ça l'arbre de vie. Ja niin kuin tästä on kysymys elämän puussa. Puisque l'arbre de vie, c'est Jésus. Koska Jeesus on tämä elämän puu. Et Jésus, c'est la parole de Dieu. Ja Jeesus on Jumalan sana. Puisque au commencement était la parole. Koska alussa oli sana. La parole était avec Dieu. Sana oli Jumalan kanssa. La parole a marché avec Dieu. Ja sana kulki Jumalan kanssa. Cette parole était Dieu. Ja tämä sana oli Et Jumala. cette parole s'est fait chair. Tämä sana tuli lihaksi. Donc Jésus, c'est la parole. Jeesus on tämä C'est sana. ça l'arbre de vie. Jeesus on tämä elämänpuu. Et nous devons proclamer cet arbre de vie partout dans le monde. Ja meidän tulee julistaa tätä elämän puuta Et cet arbre koko de vie, maailmassa. cet arbre de vie, c'est Jésus. Koska tämä elämän puu, niin se on Jeesus. Nous devons fournir des efforts pour que nous soyons les jardins d'Éden. Meidän pitää tehdä työtä siinä, että meidän elämä olisi niin kuin Edenin puutarha. Que nos familles soient des jardins d'Éden. Ja että meidän perhe olisi Edenin puutarha. Que notre pays soit un jardin d'Éden. Että meidän maa olisi Edenin puutarha. Que le monde entier soit le jardin d'Éden. Ja että koko maailma olisi sellainen. Et cela pleura à Dieu. Ja se miellyttää Jumalaa. Que cette parole vous bénisse au nom de Jésus. Amen. Jumalan siunausta teille kaikille tämän sanan kautta. Amen. Nous te louons, nous te glorifions. Me kiitetään sua, Isä taivaan. Toi qui es infiniment bon. Sinä olet todella hyvä. Toi qui es la source de toute bonté et de tout bonheur. Sä olet kaiken onnen lähde. Nous nous approchons devant ton saint trône. Me sun edessä polvistutaan.
pour te remercier de la parole que tu viens de nous donner aujourd'hui. Me kiitetään sinua siitä sanasta, mitä sä oot meille antanut tänään. Que cette parole nous donne la vie. Että se sana antaisi meille elämän. Que cette parole nous donne l'arbre qui est agréable à voir. Että se sana vaikuttaisi, että me oltaisiin sellaisia puita, joita on hyvä katsella. Que cette parole nous donne l'arbre qui est bon à manger. Ja että me oltaisiin sellaisia puita, jotka tuottaa hyvää hedelmää. Que nos familles, que nos vies meidän elämässä ja meidän perheessä. puissent vivre en paix. Ja niin, että me kaikki voitaisiin rauhassa elää. Ainsi que ça puisse s'étendre partout dans le monde. Ja niin, me rukoillaan, että tämä sana leviäisi kaikkialle maailmaan. Que cette humanité soit une humanité de paix. Että tästä tulisi niin kuin rauhan maailma. Nous te disons sincèrement merci. Me kiitetään sinua. Et nous disons au nom de Jésus, Amen. Jeesuksen nimessä. Amen.